Tervetuloa jälleen kerran Sumuisen kitaran kanavalle ja tällä kertaa puhutaan sellaisesta asiasta, että minkä takia me tarvitaan musiikkibisnekseen portinvartijat takaisin. Tervetuloa mukaan. Mitä mä tarkoitan sillä, että portinvartijat takaisin? No, tämä musiikkibisneshän on niinku muuttunut aika radikaalisesti digitalisaation takia ja suurin muuttuja siinä on ollut se, että helpommin tavallaan pystyy tai helpommin, tavallaan kaikilla on ikään kuin sama mahdollisuus murtautua nettijakeluvälineellä ihmisten tietoisuuteen. Minäkin ajattelin silloin, koska ajattelin, että levyyhtiöt ja tällaiset portinvartijarakenteet on pahasta ja näin poispäin, niin ajattelin, että se on hieno juttu, että netti tulee ja meillä kaikilla on sama mahdollisuus. Mutta homman nimihän on se, että siellä netissä niin ne ihmiset, jotka tavallaan tekee niitä päätöksiä ja luo niitä musiikki-ilmiöitä, niin se suhteellinen ymmärrys musiikista on paljon pienempää kokonaisuudessaan. Siis totuushan on se, että suurin osa ihmisistä ei ymmärrä musiikista hevon sitä. Eli niin sanotusti netissä korostuu sellainen ilmiö. Kaikki varmaan on kuullut sen, että voiko 1,000,000 kärpästä olla väärässä sanonnasta. Että tavallaan kyllähän se paska kelpaa isolle massalle. Mutta silloin se tarkoittaa sitä, että yhä suurempi osa siitä porukasta, jotka ei ymmärrä musiikista, kuuntelee sitten suhteessa enemmän sitä paskaa, mitä ei ole tavallaan esisuodatettu. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että yhä useampi kouluttautunut, alan vannoutunut harrastaja tavallaan luovuttaa aikaisemmin sen takia, koska huomaa, että sellainen paskamusiikki menee läpi ja siinä tapahtuu sellaista lannistumista, mikä on ihan ymmärrettävää. Että jos tällainen paskamusiikki menee läpi, niin minkä takia sitten itse enää edes yrittäisi tehdä mitään laadukkaasti. Oikeastaan tämä sama ilmiö on käynyt esimerkiksi jo vaikka elintarviketeollisuudessa. Eli aiemmin me ollaan oltu hyvin tietoisia siitä, että millainen ruoka, tai oikeastaan ei me varmaan olla oltu tietoisia edes minkälainen ruoka on hyvää, vaan ollaan syöty vaan sitä, mikä on ollut saatavilla. Eli aito puhdas ruoka. Mutta sitten kun on tullut elintarviketeollisuus, käytännössä myydään vehnää ja sokeria ihmisille erilaisissa muodoissa. Toiset on paremman makuisia ja toiset on vielä vähän paremman makuisia. Ihmiset syö näitä tietämättä paremmasta tai muistamatta sitä, että pitäisiköhän meidän syödä sitä ihan oikeaa ruokaa. Ruoan suhteen se on aika selkeä asia, että mikä on oikeaa ruokaa ja siitä ei tavallaan tarvitse silleen kiistellä, mutta musiikki on sitten taas taidetta ja onko tämä nyt sitten vaan tällaisen katkeroituneen ihmisen lässytystä vai onko tässä jotain perää? Onko olemassa aitoa musiikkia ja onko olemassa jotain musiikin teollistunutta ruokaa, mikä voisi olla ihmisellä haitallista. Käytännössä samasta ilmiöstä on kyse, eli yhä vähemmän pätevöityneet ihmiset tekee musiikkia samalla tavalla kuin yhä vähemmän pätevöityneet ruoan terveellisyyden suhteen pätevöityneet ihmiset tekee ruokaa ihmisille. Tavoitteena ei ole se, että ihmiset sais laatua, vaan tavoite on se, että tehdään mahdollisimman paljon rahaa mahdollisimman tehokkaasti.
Ennenhän meillä oli tässä musiikkibisneksessä oli selkeä sellainen esiraati tavallaan, jotka ymmärsi jonkun verran musiikista. Heilläkin oli niinku ajatuksena tehdä rahaa sillä, niinku levyyhtiön sedät ja tällaiset. Mutta se oli aina sijoitus. Artisti oli sijoitus. Jos se artisti ei tuottanut, eli oli huonoa musiikkia tai sellaista, mistä ihmiset ei kiinnostuneet tai halunnut ostaa levyjä tai tulla keikoilla, niin silloin se sijoitus oli niin kuin epäonnistunut. Tänä päivänä musiikki laitetaan suoraan ihmisten saataville Spotifyhin. Sitten siihen tehdään vähän musiikkivideoa, heilutellaan vähän paljasta pyllyä tai ylävartaloa. Miehetkin tekee sitä. Tai sitten erilaiset niinku tarinat, ihmisten tarinat ja persoonat tavallaan vaikuttaa siihen musiikin menestymiseen paljon enemmän. Eli puhutaan enemmän niinku raasta sellaista popkulttuurin ilmiöstä. Eli ilmiöt myy enemmän kuin se musiikki. Ja jollain yksittäisellä hokemalla jossain biisissä voi olla niin suuri merkitys, että tavallaan sillä musiikilla ei ole niin suurta merkitystä siihen. Mulla ei ainakaan ole yhtään minkäännäköistä ratkaisua tai ajatusta siihen, että miten tämä kelkka saataisiin käännettyä takaisin siihen, että tavallaan yhä laadukkaampi musiikki tulisi vaan niin kuin ihmisten kuuloille. Ja onko sillä niin kuin loppupeleissä edes minkäännäköistä itseistarkoituksellista merkitystä sillä, että kuinka laadukasta musiikkia ihmiset kuuntelee. Ei se ole niin kuin samalla tavalla ehkä terveydelle haitallista se, että se on koneella tehtyä. Jos ihminen saa siitä hyvät fiilikset, niin silloinhan se tavallaan ajaa sen asiansa. Että se tarkoittaa vaan sitä, että me ollaan sitten aidon musiikin tekijät, ollaan yhä enemmän niin kuin sellaisessa taiteen loukussa, missä ehkä aikoinaan jotkut klassisen musiikin esimerkiksi harrastajat ovat olleet. Eli ollaan erilaisten tukien varassa, että saadaan ylläpidettyä sellaista niin kuin aidon musiikin kulttuuria jopa keinotekoisesti. No, ehkä siihen nyt ei kuitenkaan mennä, että rockmusiikki esimerkiksi vaatisi sellaista järjestelmää, jossa sitä aletaan keinotekoisesti ylläpitämään. Mutta ehkä meidän pitäisi saada vähän niin kuin sellainen kulttuuri aikaiseksi takaisin, että vähän niin kuin viininmaistelijat, että olisi enemmän sellaisia niin kuin musiikin esimaistelijoita, jotka tavallaan suosittelisi aina sellaista hyvää musiikkia arvostaville ihmisille. Kyllähän se niin kuin YouTuben puolella näkyy osittain sellainen kulttuuri ja itsekin on yrittänyt löytää sellaisia kanavia, jossa olisi sellaisia niin kuin ihmisiä, jotka arvostaa aitoa musiikkia ja osaa suositella sitä. En tiedä, tämä oli nyt tällainen niin kuin keikkapäivän räntti. Ajattelin tällä vapaamuotoisesti purkaa teille tällaista ajatusta, mikä on pyörinyt tässä päässä. Mitä olette itse mieltä? Pitäisikö meidän saada vahvempi rooli portinvartijoille takaisin ja sitä kautta saataisiin musiikkien laatua vähän parannettua taas? Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.